Tervetuloa Tulosen netti-tvn pariin. Lauri, oletko huomannut, että isoilla teillä, kun on tietöitä, niin jengi ei paljon hidastele? Joo, on se ihme juttu, että siellä on kyllä ohjausmerkkejä ja muita, mutta se menee vähän sekoiluksi, että jotkut ajaa hiljempaa, jotkut kovempaa, sitten jotkut vähän väistää sellaistiin, että ei se kovin turvalliselta tunnu. Mm. Mutta sitten ei niitä rajoituksia turhaan laiteta. Ei, tietenkään, sehän on joidenkin työpaikka, että senhän takia ne laitetaan sinne ja esimerkiksi tuossa Turun motorilla, jota mä usein ajan, eli Turusta Helsinkiä lähestyvä moottoritie, niin siinä on sille hienosti laitettu, että on 100 merkki, 80 merkki, 60 merkki. Että se antaa kyllä mahdollisuuden jarruttaa hallitusti. Niin, että jos se ekalla, niin tokalla, niin kolmannella ainakin pitäisi huomata, että vauhti niin kuin muu. Kyllä, kyllä. Pahin on sitten tietysti päivässä aikaan, kun ruuhkissa se menee, kun muut on liikkeellä. Niin, siinähän tulee sen jono, taivalla, joka painaa sitä alaspäin. Niin. Siinä on ainoastaan se sitten, että jos siinä otetaan sen sulkuviiva ylivaihtaa kaistaa, mutta tosiaan niin kuin sanoit, niin keskellä päivää ne on edelleen töissä varmaan, on sieltä suunnilleen 8-4 töissä, jotka tekee niitä siltoja ja muita ramppeja. Keskellä päivää autot pääsee liikkumaan yksittäin siellä, niin silloin saattaa tulla todella kovia nopeuksia. Silloin se on vaarallista, jos joku nyt hämärän marraskuun aikana, esimerkiksi keskellä päivääkin on hämärää, ylittää sitä tietä ja sit sä osut siihen niin kuin reitille nopeutta vähän enemmän kuin 60. Mm. Niin sehän siinä just on, kun siellä joku työmies kävelee, niin se olettaa, että auto liikkuu rajoitusten mukaan, jolloin hänellä on tietty määrä aikaa kulkea yli, kun hän näkee auton jossain. Koska hän kuitenkin tekee, hän kuljettaa jotain tavaraa paikasta A paikkaan B sille työmaa-alueelle, se on hänen tehtävänsä. Hänellä on niin kuin aikaa katsella sitä, että jaha, tuleeko sieltä joku vai ei. Katso seuraava tienraivo taas ensi perjantaina.